Tällä kertaa video alkaa vähän erikoisemmasta paikasta, eli ollaan tässä Kehä Kolmosen rampilla Vantaan Tuupakassa ja pitäisi lähteä tästä tällä 390 RC-kotarilla kohti Helsinkiä. Mulla on siis koeajossa nyt tällä hetkellä tällainen KTM 390 RC eli A2 kyykkymopedi ja tätä pitäisi nyt testata, että miten tää toimii täällä. Oho, siinä heti katoin, että kuinka pitkälle tää kiertää ja sen verran se kiertää ja isompaa tupaa vaan. Tää on nyt siis se kuuluisa Kehä Kolmonen, missä tällä hetkellä tulee ajeltua ja pitäisi jollakin lailla suunnistaa varmaan sinne moottoritielle, että pääsee sit sieltä sitä kautta tonne Helsingin keskustan tuntumaan vähän samalla tavalla kuin silloin Adventure 390 kohdalla, mutta ei kuitenkaan ihan sama. Eli tarkoitus olisi mennä vähän eri puolelle Helsinkiin, ehkä sinne vähän idän suunnilleen ja täytyisi käydä varmaan jostain kiskalta vielä jätskikin hakemassa näin kesän kunniaksi. Ensimmäinen video tästä RC:stä on tosiaan jo pihalla, löytyy mun kanavalta, jos kiinnostaa käydä katsomassa ihan ensi fiilikset. Nyt mä oon vähän pikkuhiljaa alkanut oppia tätä pyörää, eli ajoasento on nyt paljon paremman tuntuneen kuin ihan ensimmäisellä metreillä. Ja tää on nyt itse asiassa taitaa olla melkein jo kovin vauhti, mitä täällä on edes ajanut tää 80 ja kohta päästään vielä 100 moottoritielle. Tällaisella teillä tää pyörä on erittäin mukava, koska tää on ennen kaikkea matala ja tässä on ihan hyvä tommonen pleksikin vielä edessä vähän suojaamassa ja samoin tässä sivulla nää katteet tai muovit. Eli täällä kehätiellä tää menee oikein ilman ongelmia. Varmaan noin kuukausi takaperin tuli sillä 390 Adventurella päristeltyä tästä tätä samaa moottoritietä, mutta nyt mennään tällä RC:llä. Täytyy vähän testaa, että miltä tää täällä tuntuu. Nyt on 100 lasissa ja 6 tuvassa ja tää menee kyllä yllättävän mukavasti. Tämähän on matala, niin tää on yllättävän mukava ajella täällä, koska ei oo sellaista ilmanvastusta niinku supermotolla ajellessa olisi. Ihan mukava. Sitten jos menisi ihan tänne kyyryyn, näin. No nyt on ihan mukava. Mut ei ehkä ihan täysiä tarvitse täällä kuitenkaan ajaa. Tämmöisellä moottoritiellä tää alusta pääsee kyllä oikeuksiinsa, eli tässä RC:ssähän on siis aika jämpti toi alusta, jäykkä alusta, kova alusta. En nyt tiedä millä adjektiivilla sitä pitäisi kuvailla. Parhaimmillaan tää on siis tällaisella pätkillä juuri, koska toi alusta ei anna sillä lailla periksi. Niin täällä on mukava mennä. Siinä Adventuressahan oli tosi pehmeä alusta ja se on hyvä esimerkiksi hiekkatiellä tai sitten jos on vähän mukulakiveä tai muuta. Mutta tällaisella tiellä tää RC on kyllä, pääsee kyllä oikeuksiinsa. Mä oon samassa risteyksessä kuolin silloin 390 Adventure-videossa, kun kävi keskustas päräyttää, mutta nyt pitäisi vaan lähteä vasemmalle tästä, että pääsee vähän uutta reittiä pitkin. Onneksi tässä mun edessä menee pari autoa, niin ehkä tiedän, että mihin suuntaan pitäisi suunnilleen ajella. Tässä on semmonen yksi paikka, minkä mä tiedän, että se on tuolla, ja mä vaan en tiedä yhtään, että miten sinne mennään. Tossa edessä näette muuten nyt Suomen korkeimman asuinrakennuksen, on aikamoinen talo kyllä. Pitäis kääntyä tästä varmaan oikealle ja sieltä jostain luotsia. Nyt tuli ilmoitus, että low fuel level, eli täytyy käydä tankillakin tossa jossain välissä. Kyllä mä suunnilleen tiedän, että mihin mä oon menossa, mutta kyllä tällainen pääkaupunki on aikamoinen seikkailu kaupunki. Täällä on niin paljon kaikennäköisiä risteyksiä, liikennevaloja, liikenneympyröitä, sitten sen lisäksi on vielä ratikkaa ja kaikennäköistä. Katsotaan, että pääseekö täältä jostain. Mun mielestä täällä on sellainen siisti paikka tuolla. Löysin nyt tänne, eli siis aika monella musiikkivideolla ja esittelyvideolla näkyy tää sama paikka, niin ajattelin, että no täytyyhän se tulla etsimään täältä ja pysähtyä tänne. On se kyllä siistii. Tämmöisellä ihan uudella RC:llä ajella täällä pitkin Helsingin katuja. Kyllä alkaa koko ajan niin kuin tuntumaan paremmalta tuo ajofiilis. Eli se täytyy sanoa, että paljon on totuteltavaa tuossa etukäännössä ajoasennossa, mutta kyllä se on siistiä. Ja pyörä on ennen kaikkea makeen näköinen. Eli niin kuin siinä ensimmäisessäkin videossa jo totesin, että tässä niin kuin eniten mua silmään pistää totta kai tämä kokonaisuus. Tästä on tehty kyllä siistin näköinen pyörä. Tekniikaltaanhan tämä on aika pitkälle samanlainen kuin Duke, eli löytyy vähän samaa moottoria ja vähän kaiken näköistä. Jarrut tuntuu samalta ja alusta on noin niin kuin muutenkin aika samantutunen. Tässä on ehkä vähän astetta jäykempi, en osaa sanoa, mutta Dukeski on aika jäykkä alusta, sopii niin kuin vähän kovemmalle tielle ja tälleen, samoin kuin tää. Mutta sitten jos on vähän jotain katukiveystä tai jotain, niin ei ole ehkä ihan parhaimmillaan, mutta niin kuin tältä videoltakin olette huomannut, ihan hyvin sillä pääsee tänne Helsingin keskustaankin tarvittaessa. Mä en ikinä ole kyykystä tykännyt, mutta jotenkin tää on kyllä, niin kuin tää tekee kyllä poikkeuksen ja muuttaa kyllä kokonaan mun näkemyksen näistä moottoripyöristä. Eli kyykky on melkein varmaan voisin väittää, että se on se niin kuin yleisin moottoripyörätyyppi ja itse asiassa se onkin ihan hyvä. Ite on supermotomiehiä, mutta kyllä tällaisellakin ajelee, ei siinä. Mä pidän tässä nyt lyhyen tauon, mä varmaan otan pari kuvaa pyörästä. Ja sitten mä varmaan lähden taas tonne Helsingin keskustaa kohden ja koitan etsiä jostain semmosen mukava jätskikiska, niin voitais video sitten päätellä sen luokse. Eli palataan ihan just asiaan. Piti palata asiaan sen jätskikiskan merkeissä, mutta no, nyt kävi näin, että käydään tankilla.
täältä nyt sitten vaan tankkausprosessi käyntiin ja tankki aukeaa tosta ja sinne vaan polttoaineet sitten sisuksiin. Tänä vuonna sattuu bensa olemaan kesän alussa suhteellisen halpaa, niin ei ainakaan haittaa harrastustoimintaa yhtään tai mitään. Polttoainekorkit on aina semmosia mielenkiintoisia osia pyörissä. Eli tästä vaan sitten tankki kiinni, mites päin se menee. Avain pois ja virtalukkoa ja vetoja vaan. Sitten täytyy vaan jatkaa matkaa ja nyt seuraava etappi on varmaan jossain siinä meren rannalla pitää käydä jätski jostain kiskalta hakemassa joku kunnon pehmis tai vastaava. Morjes, kyllä mikä keli täällä on, huhuh. Ai ettien että. Nyt on kyllä hienoa, eli siis oikein kesän ensimmäinen tämmönen pehmis tai softis tötterö ja aivan mahtava tämmönen merimaisema. Sitä paljon vitsaillaan, että Juhis käy kypäräpäässä suihkussakin, mutta tällä kertaa valitettavasti täytyy kypärä ottaa pois päästä, että saatan pehmiksen syötyä. Eli palataan ihan just pyörän kimppuun, kun saan tän tästä massuun. Ja sitten mä kerron teille vähän mun mielipiteen tästä RC:stä tarkemmin. Eli palataan ihan just asiaan, syödään ensin oikein makosa pehmis. Nyt on pehmis syöty, tai mikä softis nyt olikaan, ja nyt voi sitten hyvillä mielin lähteä täältä jatkamaan matkaa. Voin sanoa, että hinta oli aika suolainen, 4,5 euroa, mutta no, olisi kyllä toisaalta aika makosa, ja maisema ainakin kohillaan tämmönen oikein ihana meri vaan tässä, ja aurinko paistaa, vähän tuulinen keli, mutta no, ei se kyllä latista meininkiä. Mä taiteilen itselleni nyt jonnekin näyttävälle paikalle, ja sitten siellä mä vähän kokoon yhteen mietteitä tästä pyörästä ja kerron teille, että minkälainen kokonaisuus on kyseessä. Nyt löytyi kertakaikkiaan erinomainen paikka päätellä tämä video. Tässä Helsingissä on tällainen paikka kuin Katajanokka ja tällä hetkellä mä oon tässä ihan ulkomeren puolella, eli taustalla siintää meri. Kyllä täällä vähän tuulee tänään, niin aallokko on jonkin moista, mutta ei anneta se haitata. Nyt on tullut jo ajeltua sekä testailtua tätä 390 RC-kotaria ja nyt pystyy jo vähän kertomaan teille, että miltä tämä pyörä tuntuu. Aloitetaan siitä, että ennakkoluuloja mulla oli tähän pyörään liittyen, koska en ole juurikaan kyykyllä ajanut ja ajattelin, että ne olisi jollain lailla hirveitä, niin ensi tuntuma tähän pyörään oli aluksi vähän semmoinen, että ei vitsi, että tää on kyykky, mutta hyvin nopeasti siihen alkoi sitten keho sopeutumaan ja nyt sillä ajaminen ei ole enää mikään ongelma. Mä tykkään siitä, että pyörä on todella ärhäkän näköinen, varsinkin tää maski on kyllä tää on kyllä hieno. Aika paljon on kehunut Kotaren valomaskeja, mutta todella usein niissä on onnistuttu, eli tää on kyllä todella näyttävän näköinen pyörä. Ja plussaa tulee myös näistä vilkuista, jotka on kätevästi sijoitettu tänne peilin juureen. Ne on erittäin hyvällä sekä näkyvällä paikalla. Tekniikaltahan tää pyörä on muuten aika lailla samanlainen kuin se 390 Duke, eli alustan osat näyttäisi äkkiseltään aika samalta. Jousitushan tässä on todella kova johtuen siitä, että tää on suunniteltu ehkä lähinnä semmoiseen vähän vauhdikkaampaan ajoon, missä sitten niitä ominaisuuksia osaa arvostaa. Eli siis tätä pyörää ei todellakaan ole suunniteltu minnekään hiekkatielle tai mukulakiven ajamiseen. Mutta mukulakivikin onnistuu, jos on pakko ajaa, sillä mä kävin tuo Hesan keskustassa pyörähtämässä jätskillä ja siellä ei ollut kyllä mitään ongelmaa sen suhteen. Kokonaisuudessaan tää on kyllä todella laadukas paketti ja jos sattuu etsimään A2-korttiluokkaan sopivaa kyykkypyörää, niin ainakin tätä pyörää voin suositella kyllä ihan lämpimmin mielin. Alusta on ehkä mun omaan makuun vähän turhan tiukka, mutta sellainen se kuuluu tällaisessa kyykkypyörässäkin olla. Kaikki asioihin tähän pyörään liittyen en toki tällä videolla vastannut, eli jos on jotain kysyttävää, niin alakerrasta löytyy sitten se kommenttiosio, eli sinne vaan kommenttia ja mä vastailen sitten teille. Mutta pidemmittä puhetta mä jatkan tällä RC:llä pärräilyä täällä oikein mahtavassa kesäkelissä, eli palataan taas jokin päivä asiaan. Kiitos ja näkemiin.